Tämä video lähtisi käyntiin täältä tallin puolelta ja oho, sopivasti se moottorikin siihen kippasi. Eli täällä mulla lattialla odottelisi parempia päiviä tämmönen 125cc YX-moottori, eli siis YX on tämän moottorin tyyppi, tämä ei ole mikään lifani tai mikään muu semmonen, että tuo lukee YX, no okei, se on väärinpäin, mutta saatte sieltä selvää, eli tää on niin sanotusti se minicrossin semmonen kone, eli tää on ilmeisesti vähän tehokkaampi kuin semmoset esimerkiksi 125 mankeissa, Kiinan mankeissa olleet koneet, eli tää on ainakin tässä on isommat nuo jäähytinrivat ja käsittääkseni vähän enemmän tehoa ja jotain muuta pientä. Tää on ollut mulla nyt tosi monta vuotta. Tää on varmaan 3 vuotta sitten ostettu Motorpowerilta ja edelleen toimii. Ja yllättävän siistiä, että vähän siinä on totta kai likaa jo päällä, mutta sehän on vaan tuommoista pintapuolista likaa. Ja tosiaankin tää on ollut aikanaan semmosessa BSC:ssä kiinni ja tosi moni on kysynyt, että onko se BSC vielä ja jos on, niin myynkö tai jotain muuta. Vastaus on, että en myy, vaan seuraavaksi lähdettäis kattoon tonne varaston puolelle, että missä kunnossa se ruho on, että pitäisikö sitä kenties alkaa herättelemään driftrikea eloon, koska pitkään videota katsoin, että muistaa, että silloin vuosi pari sitten mulla oli semmonen driftrike BSC kolmipyöränne, ei mikään maailman hienoin, mutta hauska peli se oli ja siinä silloin oli tää moottori, mutta kun tää moottori piti napata sitä irti, en muista nyt enää mihinkä meni tää kone, oliko manki vai mihinkä, niin silloin jäi se driftrike niin kuin oman onnensa nojaan vähän ja sitä en ole sen jälkeen kasannut, mutta nyt hei, seuraavaksi siirrytään tuonne varastoon ja käydään katsoa, että missä kunnossa driftrikein se raato on, että pitäisikö siitä vielä leipoa mopo kasaan, hehe, ei nyt sillä lailla leipoa, mutta niin kuin leipoa, kyllä te ymmärrätte, eli siirrytään seuraavaksi tuonne varastoon. Eli täältä varaston puolelta löytyy siis sitä BSC:n raato. Tähän väliin täytyy todeta, että siis mitään mopoa multa ei ole yritetty ostaa niin kovasti kuin tätä BSC:n ruhoa. Eli mulla on siis valehtelematta tullut tässä parin vuoden sisään useampi 100 kyselyä, että onko se BSC myynnissä, löytyykö se osakasa vielä, teetkö sä sillä mitään, onko driftrike myynnissä. Mä en tiedä miksi, mutta syystä tai toisesta tätä kyseistä BSC-raatoa on haluttu ostaa siis valehtelematta useamman 100 kertaa, mutta vieläkään en ole sitä myynyt. Ja itse muistaakseni maksoin tästä joku 70€, niin tää on aihiona kuitenkin sellainen, että en ehkä näe vaivaa myymiseen. Keula ei ole mikään ihan paras ja siitä puuttuu joku yläteepalan mutteri ja yläteepalakin on muuten jossain, missähän se voisi olla, mutta kyllä sen kuulkaas kasaan saisi. Siinä on siihen etupyörä, sitä puuttuu muuten jarrulevy, se on jossain yhdessä projektissa, täytyy se jostain kaivaa. Eli tossa on toi niin kuin ruho runko itsessään. Mä jouduin sitä silloin pari vuotta sitten vähän hitsailee ja siitä piti rakennella ihan minicrossi silloin, mutta siinä oli jotain keulankaan ongelmaa, että keula tuntui jotenkin tosi huonolta, niin se jäi silloin vähän niin kuin kasaamatta, mutta sitten siitä lopuksi tuli sitten se driftrike ja nyt mennään katsoa, missä se perä on. Täällä on vielä vähän sotkus täällä tallissa, mutta kyllä tää tästä pikkuhiljaa siistiytyy, eli ollaan vähän siirretty vehkeitä muualle, mutta täältä se kuulkaas löytyisi. Ja mistä muualtakaan tää löytyisi kuin täältä lautapinon keskeltä, eli kyllä tätä varastoa koko ajan tälläkin hetkellä tänäänkin on siivottu, eli viety vähän rummuja tästä pois, mutta osa täällä on vielä jäljellä. Eli ostin kaverilta joskus, olisiko se maksanut peräti 50, semmonen niin kuin, että siinä oli karttingauton perä ja sit siinä oli skootterin keula osatyyli, jotenkin näin. Ja siitä tässä on edelleen nuo laakerit, taka-akseli ja pyörät, ei kun itse asiassa nuo pyörät mä oon jossain välissä vaihtanut tähän, mutta tollanen tässä olisi. Se on ehkä vähän vinossa, vähän kierrossa, periaatteessa toi kannattaisi tehdä uudestaan, mutta toisaalta se kyllä toimii, että se on niin kuin, se toleranssi on siinä, se on niin kuin just ja just sellainen, että sillä pystyisi ajamaan. Ei mikään kauhean hieno, mutta se toimi ja oli ennen kaikkea hauska, että isoimmat ongelmat oli silloin pari vuotta sitten, kun täällä ajeltiin, että sit vennas toi ketju tippuu vähän väliä. Siinä on jotkut osat on hyviä, esimerkiksi toi kiinnityskohta tuo on hyvä, sitten se mihin jousi tulee kiinni, se on kohillaan, mutta sitten tää peräosa on vähän semmonen se ei ole niin suora kuin se voisi olla, eikä niin siististi tehty kuin se voisi olla. Mutta ja mä en tiedä miten, mutta mulla meni syystä tai toista nää laakeripesät vähän niin kuin jollakin lailla väärinpäin muistaakseni. No, niihin voidaan perehtyä joskus, jos tää projekti nyt aloitellaan. Eli tiedätte kyllä hyvin, jos olette videoita pidempään seurannut, että projekteja multa kyllä riittää, mutta toisaalta sitten kun keksi jonkun hyvän idean, niin tulee aika usein toteutettuakin, mutta mä jätän tämän asian nyt vähän hautumaan, mutta kertokaa mitä olette mieltä, että haluaisitteko nähdä jossain vaiheessa tällaisen driftrikin niin kuin taas puunailu- ja rakenteluvideon. Mä en uskalla mitään luvata, koska sen mä tiedän, että mulla on niitä edellisiäkin projekteja, mitkä pitää viimeistellä, mutta täällä ne osat on niin kuin valmiina varastossa, koska idea oli sitä tässä talvella kyllä laittaa kuntoon, eli sen takia mä en ole näitä täältä vielä muuhun säilöön vienykkään, koska se on tässä ideana, että tämän voisi tästä rakentaa, koska moottori olisi tuolla runkoon tossa, tässä on siellä takaosa, niin ei se kuitenkaan loppujen lopuksi monen tunnin hommaa olisi. Totta kai sitten jos meinaa peräosan tehdä kokonaan uusiksi, sitten siinä riittää sitä tekemistä, mutta on ainakin nyt alettu miettimään, että pitäisikö näin tehdä, eli palataan jokipäivä asiaa, videoalapuolella löytyy totta kai kommenttiosio, eli sinne saa tykittää mielipiteitä. Jatka noin muut projektit ensin loppuun ja pohditaan sitten tätä lisää, eli palataan asiaan.